Ylen toimittaja. Anna-Liina Kauhanen, Helsingin Sanomien pääkirjoitustoimittaja. Marja Stenroos, Yle Uutisten NATO-erikoistoimittaja ja kapteeni Janne Suutari. Seija Vaaherkumpu, Åkerlundin mediapalkinnon saanut toimittaja Yle Uutisista, joka oli myös juontamassa Kultarannan keskustelua moderoimassa viime kesänä. Ja Pauliina Holma, taiteilija. Ja Niklas Ekholm. Veijo Niemi, perussuomalaisten kansanedustaja Lempäälästä. Ja Anne Niemi. Minna Lindfors, Kaunialan sairaalan virikeohjaaja. Siellähän Kaunialan sairaalan joulujuhlassa tasavallan presidentti puolisoineen vieraili. Hannele Mikaela Taivassalo, kirjailija, Taro Korhonen. Mika Kilpeläinen, Sotkamon kunnanjohtaja. Pekka Pentikäisen säästyksellä, joka siinä perässä heti tuleekin haitaristi. Petri Hakkarainen, ulkoministeriön poliittisen osaston päällikkö. Ja Anna-Kaisa Hakkarainen, ennen Olli Heinästä, International Plan Suomen pääsihteeri. Lasten oikeusjärjestö. Ja Monika Salmivalli. Marjo Lindgren, liikenne- ja viestintäministeriön valtiosihteerinä. Ja Eveliina Heinaluoma, SDP:n kansanedustaja Helsingistä. Ja puolisonsa Tuomas Immonen tässä tervehtimässä presidenttiä ennen Sari Rautiota, ulkoministeriön euroatlanttisen osaston osastopäällikkö Antti Vallee. Ja tässä Tommi Niittylä, jääpallon pelaaja eniten otteluita bändiliigassa ja hänen perässään Kaisa Kesti. Ja sen jälkeen museojohtaja Tuulia Tuomi. Lahden museoiden johtaja. Lahden museoksi valittiin vuoden museoksi tänä vuonna 4 museon kokonaisuus. Ja Janne Saario, maisema-arkkitehti, etenkin skeittipuistoihin erikoistunut. Ja Essi Svanjung, ennen Marjatta Tapiola, kuvataiteilijaa ja oikeustieteen emeritusprofessori Kaarlo Tuoria. Hanna Gustafsson, Naantalin kaupunginvaltuuston puheenjohtaja ja Esa Gustafsson. Ja siihen liittyy myös Kai Forsblom. Ja siellä Christian Snell, koneen tarkastusjohtaja yhdessä Katja Snellin katsastajan tässä vihreässä asussa. Ja nyt Antti Aimo Koivisto, vuoden sykähdyttävimmän urheilukuvan valokuvanottaja. Ja silmänsipäinen herra tässä Jani Ruponen, Riekko Lodgin toimitusjohtaja ja puolisonsa Tiina. Maria Rautava, kokemusasiantuntija. Vesivehmaan nuorisoseuran puheenjohtaja itse asiassa. Vesivehmaan nuorisoseura on, Vesivehma on siis valittu vuoden kyläksi tänä vuonna. Ja siinä taisi mennä myös jääkiekkoilija Jenniina Nylund. Ja Petri Raivo, Karelia ammattikorkeakoulun rehtori. Ja Jarno Syrjälä, ulkomaankaupasta vastaava alivaltiosihteeri ulkoministeriössä ja Anna-Kaisa Heikkinen, ulkoministeriön osastojohtaja. Lähi-idän Afrikan osastolta, mutta tässä tulee sitten musiikki. Juha Tapio, musiikkimaailma. Juha Tapio ja Raija Tapio. Juha Tapiohan esiintyi viime vuonna täällä Kompon solistina. Ja nyt kimaltaa, koska Mertu Otsamo on kiinnittänyt näihin satoja Swarovskin kristallineasuihin. Juha Marttelius, suojelupoliisin päässä etualalla. Ja poliisiylijohtaja Ilkka Koskimäki, Hanna puolisoineen. Ja nyt golfaaja Sami Välimäki ja Emilia Välimäki. PGA-kiertueen voitto marraskuussa, aiemmin vain 2 kakkossijaa, mutta nyt hyvä meno päällä. Ja tässä alle 23 alle paari, niin siitä paljon paremmaksi pääsi. Ei se hassumpi ole. Timo Kontio, Into ry:n toiminnanjohtaja, etsivää nuorisotyötä ja työpajatoimintaa myös. Valtuusto-ohjaajaksi tänä vuonna. Pasi Rinne, Panu Pokkinen, Yle Uutisten vastaava päätoimittaja ja Paula Pokkinen, tutkivan journalismin toimituksen päällikkö. Jaana Räsänen siinä tässä Paula ja Panu Pokkinen poistumassa kuvista ja heidän takanaan on Jaana Räsänen, arkkikoulun rehtori. Siellä Salla Fagerström, Kuurojen liiton hallituksen puheenjohtaja. Ja Kuurojen liittokin viettää tänä vuonna juhlavuottaan. Irja Juntunen, Pro Kainuu -palkinnon saanut kuvataiteilija tänä vuonna, tunnettu värikylläisistä tunnelmallisista maalauksistaan Sotkamosta, ja Reino Juntunen, hänen puolisonsa, ja Meri-Liisa Heiskanen, tytär, sitten saattamassa ja avustamassa heitä tässä juhlassa. Suurtalouskokki vihreässä asussa Teija Myllys, Kaakkois-Suomen rajavartiostosta ja puolisonsa Heikki Myllys. Paul Kiuru Valkeakoskesta
Koskolta kokoomuksen kansanedustaja ja triatlonisti. Ja jonossa odottamassa vuoroa on jo Olli-Pekka Heinonen, pääjohtaja International Baccalaureate Organizationista eli IB-tutkintoja järjestävästä organisaatiosta. Taina Heinonen tässä puolisonsa. Sitten Kari Kivinen Aapiskukko-palkinnon saaja. Faktabaari edun koordinaattorina ja Maria Kaleva Kivinen. Leena Lumme Luonnonmaan päiväkodin aluepäiväkodin johtaja Naantalista. Mika Alanko. Mikko Heino poistuvat juuri kuvista. Siinä Antti Asikainen vanhempi merivartija. Ja sitten Pasi Moilanen Jyväskylän ja Teemu Laakso Suomen PGA:n toimitusjohtaja eli golf-ammattilaisten järjestön, joka viettää 40-vuotisjuhlavuottaan. Christopher Hirn tässä ja Virpi Korhonen. Ja sitten Katri Riihilahti ja Aki Riihilahti. Katri Riihilahti tietenkin kutsuttuna, koska on opettanut presidenttiparia tanssimaan jälleen kerran. Ja Asu on Malin Elmvikin suunnitteleman lisätä tanssitähteen kanssa ohjelmasta tuttuja. Timo Heinonen kokoomuksen kansanedustaja Lopelta. Hämeen puolelta jo. Satu Suomalainen. Ennen Heidi Näppiä, joka tervehtii nyt presidenttiä, Pelastakaa lapset ry:n kehittämispäällikkö nettivihjeen parissa ja Jouni Näppi. Ja Timo Koivisto, Jyväskylän kaupunginjohtaja, ja Susanna Huovinen Kuntaliitosta. Timo Koivisto sai Suomen leijonan komentajamerkin tänään. Ja tässä Kaius Forsberg ja Jaana Forsberg. Kaius Forsberg on Jyväskylän kaupunginhallituksen varapuheenjohtaja. Jyväskylässähän myös presidentti tämän vuoden aikana vieraili Heikki Pihlajamäki, akatemian professori, Helsingin yliopistosta vertailevan oikeustieteen professori Emilia Korpiola, Henrikka Nybondas Kangas, kunta- ja hyvinvointialueen työnantajien toimitusjohtaja. Siinä Leena Mörttinen mustassa kimaltavassa asussa tervehtii valtiovarainministeriön alivaltiosihteeri. Ja Jari Koskela, perussuomalaisten kansanedustaja. Sekä Päivi Koskela. Atte Kaleva Helsingistä ja Leila Taleva, Atte Kaleva kokoomuksen kansanedustaja. Heikki Saastamoinen, Kaakkois-Suomen ammattikorkeakoulun rehtori ja Natalia Kolotko tässä. Ammattikorkeakoulut myös hyvin edustettuina tässä juhlassa. Ja Outi Holopainen, ulkoministeriön alivaltiosihteeri, vastaa ulko- ja turvallisuuspolitiikasta, ja Pekka Holopainen ja silmälasipäinen herra Tomi Penttilä, lääkeyhtiö Bayer Suomen toimitusjohtaja. Ja sitten Marita Lampinen, Aseman lapset. Suomen pääsihteeri. Ja myös Mehiläisen yhteiskuntasuhde yritysvastuujohtaja. Marina Lampisen puoliso Lauri Parjo Lindgren. Kirsti Viinikka, SPR:n nuorten turvatalojen toiminnanjohtaja. Matti Pietiläinen, Savon Sanomien vastaava päätoimittaja, ilmestyy Kuopiossa, tuo Savon Sanomat, ja puolisonsa Anna-Maria Pietiläinen siinä. Ennen Inka Niemistä kuvataiteilija, joka taidetta myös tuolla Torpassa, ja Teemu puolisonsa. Ja tässä Tuula Blomerus. Romani Mission toiminnanjohtaja ja Taisto Blomerus. Ja Antti Palola, toimihenkilökeskusjärjestö STTK, eroava puheenjohtaja, ja Sari Viinikainen. Palola ja eläkkeelle. Tänä vuonna Jyri Pelkonen, siellä Vuokatti Sportin valmennuskeskuksen johtaja, ja Helka Leimu Pelkonen. Ja Jyri Pelkosen muistamme toki myös yhdistetyn mitalimiehenä Timo Hannunen, tässä kuvataiteilija Anita puolisonsa kanssa. Ja tässä freestyle-hiihtäjä Elia Syrjä ja Karoliina Rehnberg Bikerin MM-hopea Sveitsissä. Anita Lehikoinen, Senaatti-kiinteistöjen hallituksen puheenjohtaja, eläkkeellä nyt opetus- ja kulttuuriministeriön kansliapäällikkö. Ja Jarkko Lehikoinen ja Wayne Shao, akatemiaprofessori Oulun yliopistosta, konenäön tekoälyn tutkija. Ja Jyri Häkämies. Kyllä vain, Elinkeinoelämän keskusliiton toimitusjohtaja, ja Mari Pantsar, konsulttiyrittäjä. Vesivehmaa omassa One Planet-yhtiössä, eli siinä Timo Aronkytykin livahti. Iina Mutikainen tässä Kompuun viime vuoden solista, ja ennen Päivi Räsästä kristillisdemokraattien kansanedustaja entistä puheenjohtajaa Niilo Räsäsen kanssa. Mies levipuvussa, itsepuvussa. Ja Juha Majanen, valtiovarainministeriön kansliapäällikkö ja valtiosihteeri. Ja Maria Majanen Lähi-idän Afrikan osastolta, mutta tässä tulee sitten musiikki. Juha Tapio, musiikkimaailma. Päivi Elisacci ja Marko Elisacci, yrittäjä Joensuusta siinä äsken. Anna-Mari Von-Hämäläinen, presidentin ulkopoliittisena neuvonantajanakin tuurannut. Suomen ekumeenisen neuvoston pääsihteeri Laura Häkli ja Eero Hietala. Ja sitten tulee cheerleading-osaamista maailmanmestareita nuorten sarjassa. Stefani Lindqvist, tässä Klaara Pursiainen ja vielä perässä Saaga Ingström. Kapteeni viimeisenä. Sanna-Maria
Maria Vanamo, ulkoasiaministeriön osastopäällikkö, ja Sami Yläuutinen, valtiontalouden tarkastusviraston pääjohtaja. Petri Rytkölä, Vesalan peruskoulun historian ja yhteiskuntaopin opettaja Helsingistä, ja Kerttu Periäinen. Anne Lindholm, Turun kaupungin kielikoordinaattori. Ja vuoden journalisti Iida-Tikka Yleltä. Ja sinivalkoisessa asussa Maija Hyle, Diakonissalaitoksen toimialajohtaja Tarmo Heikkilä. Ja tuo siniasuste tuossa Maija Hylen luvussa on tehty Diakonissalaitoksen Oltaisiko toistemme puolella käsinauhoista, joka tänä vuonna oli tärkeä teema Diakonissalaitoksella. Ja tässä triatlonisti Juuso Manninen ja Sanni Karhu. Ja heidän edellään Henrikas Taideluoto ja Matias Luoto. Ja kirjailija Juha Itkonen. Puolisonsa Maija Itkosen kanssa. Tässä Maija Itkonen. Eva Peura, kuvataiteilija. Hänkin kuuluu niin sanottuihin torpataiteilijoihin. Hänen puolisonsa ja Meri